No niin, nyt on hienot vehkeet meillä. Kattokaas, kun se seuraa mua. Ja tiedättekö te, mitä täällä nyt tehdään? Täällä korjataan tulen Koreasta, kaveri. Ei kun Aasiasta, miten se oli? Tulen Aasiasta. Niin kai se. Kiiassa menee jäähdytysnesteen sekaan öljyä. Tän verran. On mennyt jo vähän aikaa ja nyt tää on pakko laittaa, ennen kuin tää leviää tää koko paska. Tämmönen ongelma. Eikä ole kannentiivistä. Tässä on öljyn lauhdutin tuolla lohkossa. Täällä pakosarjan turpon alla tuolla kyljessä. Siellä on ton tiivisteen kokoinen kansi, missä on öljyn suodatin jalka samassa. Tuossa on muutama O-rengas, niin nuo O-renkaat kuivuu siellä ja rupeaa vuotaa. Se tihkuu sitä öljyä tonne vesitilaan, vedenkiertoon ja sittenhän se on täällä kevyenä se öljy täällä jäähdyttäjän yläpäässä ja paisariin mennyt tuosta letkua pitkin, sitä on siellä. Näytän kyllä kyseisen paikan. Ahdin ainakin pois, en tiedä tarviiko ottaa pakosarjakin pois, että pääsen sinne. Tästä nämä kotelot ja huohottimet ja vähän alipainesäärintä ja sitä ja tätä ja tota. Ja ihan jotain muutakin tekemistä olisi. Tämä ei kiinnosta niin kuin sitten taas juuri niin kuin ei sitten niin mitään. Ei yhtään. Mutta ei voi mitään. Tää on nyt laitettava. Juu, se rupesi semmoista tekemään. Meni rantatunnelissa eka ylävesille, kun öljy oli pehmittänyt, kun öljy ja tommonen kumihan, nehän tykkää toisistaan. Siihen rantatien kesoilille, Kekkosentien kesoilille pääsin sitten sen kanssa nilkuttaa. Ei muuta kuin vesiletkua ja lientä pata täyteen ja taas mentiin. Mutta nyt se avataan ja katsotaan. Täällä ei ole öljyä siis, ei kun vettä. Se ei tule sieltä. Öljyn paine on suurempi kuin vesipuolen paine, niin se menee tällainen, että se tihkuttaa sitä sinne. Et sanotaan nyt, että kun ajaa viikon, niin menee varmaan muutama desi. Sieltä häviää öljyä. Riippuu tietysti paljonko ajaa. Jos käy Rovaniemellä ja takaisin, niin menee varmaan litra, mutta joo. Se on nyt semmonen. En ihan kaikkea kuvaa. Katsotaan sitten, kun on päästy sinne syyllisen kimppuun, että näytän teille, mistä se on, mikä se on se systeemi. Ollut varmaan ihan hyvä keksintö, joo, mutta toisenlaisilla tiivisteillä niin ehkä toimisi, mutta ei tuommoisella O-rengasvirityksillä. Esimerkiksi Audin V6, niissä on ne kaikki hilpeät tuo koneen keskellä, niin sama virsi. Siellä menee kaikki vellit ja puudot sekaisin niissä, kun nuo tiivisteet rupeaa vuotaa ja kauhea purkaminen niissäkin. Muutaman pennin tiivisteen takia, niin aina saatanallinen homma. Ja ei, kyllä tämä maailman touhu, tämä on, en vaan ymmärrä. Kauanko näitä koneita tehty, 200 vuotta, niin ei saatana ole mitään opittu. Mutta sehän riittää, kun se kestää sen muutaman vuoden. Takuu menee umpeen, niin sen jälkeen näkemiin. 6 vuotta kai se on se kierto mietitty, että se olisi sellainen sopiva tehtaalle, niin saisivat mahdollisimman paljon rahaa. Joo. Ja sitten tässä justiin taas kattelin näitä uutisia näistä päästöhommista. Voi hyvänen aika. Silläkö tämä maailma nyt pelastuu sitten, että asetetaan jotain päästötavoitteita, sitten ostellaan niitä päästöjä muilta rahalla. Ja sitten jos ei päästä johonkin, niin kirjoitetaan sakko, että nyt tuprutit liikaa. Nyt tulee sakko, maksa tämä. Sillä rahallako se nyt onnistuu sitten, kun maksellaan niitä sakkoja ja ne rahat menee jonkun herrain perseeseen. Oho. On tää niin mahdotonta tää touhu, että tää paska leviää käsiin ihan pian. Tää meidän Suomi menee, tää on niin kuralla jo tää touhu, että oho. No siinä tuli ihmisen purkaus taas. Mutta nyt mä rupeen purkaan tuolta, katsotaan välissä aina otantoja. Tai viimeistään sit kun syyllinen on kädessä. Sieltä löytyy. Sitten on nyt ahdin pois. Ja
Ja pakoputki pudotettu tonne. Ja toi koko levy ja siinä on suodatin jalkaan tuolla. Niin se nyt otetaan sieltä pois ja tutkitaan. Sieltä nyt valuu vähän kaikkea. Ja huomasin, niin hehkutulppa. Vuotanut. Katastrof. Siellä on se sen paikka ja niin kuin näkyy, niin se on tommosessa kolossa niin aika lailla tommoista erikoisen väristä on se öljy, mitä siellä on. Ja itse värkki on tässä. Se on nyt vaan tässä meidän pihamaalla, niin siinä se on. Toi on siellä vesitilassa ja tossa on se itse lauhdutin osa ja se nyt sitten katsotaan. Elikkä mistä välistä hän on vuotanut, mutta vuotanut on, en tiedä. Katsotaan, irrotetaan, se on vielä tuosta, kattokaa nyt kun mä sähellän, niin tuolta toiselta puolen muutamalla pultilla kiinni. Tai joutui nyt tekemään tässä näin, vaan ei tämän kanssa jo tästä lähdetä mihinkään. Se on täältä vielä muutamalla kiinni toi itse lauhdutin tuossa lootassa. Niin tämmönen aamun avaus. Homma jatkuu, paska lentää ja paniot soi. Tässä on näyte siitä, että kuinka tässä kävi. Tuli sonta naamalle. Täällä on jumalautaa joka paikka. Eli huuhdellaan jäähdyttäjää. Se oli niin täynnä sitä öljypaskaa nyt ja jäähtynyt sinne. Ei meinannut painevesi riittää, niin otettiin paineilma. Niin nyt rupeaa tulee ja sieltä tulee sellainen ryöppystä paskaa vieläkin. No nyt ei tule enää. Kuumaa vettä aina tonne ja sitten paineilmalla takaisin se, että se ryöpsäyttää sieltä sen rasvan tuolta kennosta pois, että saadaan sieltä nyt isommat pois. Lohkosta on huljoteltu kuumalla vetellä jo aika moneen kertaan. Täällä on sellainen sotku täällä konehuoneessa, että terve. Tässä alkaa siivousoperaatio seuraavaksi. Täytetään se vielä. Se on nyt useampaan kertaan kuumat vetet. Niin ei, tuossa on tuonne kippo oli tuossa putken päällä, ettei se sylkäse. Niin se jotenkin lipsahti tuolta assistentilta toi kippo ja se nousi toi kippo pystyyn ja kaikki sitten. Niin. Ja taisi sitä olla vähän jossain muualla. Oho, nyt taas meinas käydä huonosti meikäläisen. Noin. Tilulei. Täällä ehjätään nyt tätä lauhdutinta. Eli se on tässä. Ja tossa on se kotelo, mihinkä tämä tulee. Ja siellä olevat nämä tiivisteet täällä. Niin nämä pettää. Ne oli ne vanhat, ne lensi jo tonne aivan kivikovat. Ja mennyt plyttyy. Ja tässä toisessa on vielä putsaamatta, niin näkyy tuo jäljet. Ja niin. Tähän tulee sitten vielä noihin pultteihin tulee vielä yhdet tiivisteet. Ja sitten peltitiiviste tuohon itse koteloon. Ja niin. Tämmönen operaatio ja nyt on äijä putsattu ja paikat putsattu ja mihinkä sä menit? Täällä. Follow me. Kiitos. Ystävällisesti sanoo hän. Olisikohan nämä paremmat, kun ne laittaisi tonne. Tonne. Kyllä. Tonne noin laitetaan ne. Ja sitten mä rupean survoon tän tonne paikalleen, mutta tää pultataan ensin tää lauhdutin tähän koteloon kiinni. Se tulee läpitte. Niin nää on täällä sen takia, ettei nesteet vuoda niistä näistä pinnapultin kauloista pihalla. Tämmönen systeemi on tämä. Toivottavasti se nyt siellä jotenkin näkyy, teille hahmottuu tämä asia. Eli näytän nyt vielä tämän kotelon. Eli tämän näköinen häkkyrä, mikä tuolla on. Ja toi lauhdutin tulee nyt tähän näin ja se tulee täältä toiselta puolen kiittää. Paskanen kuin perkele, en jaksa ruveta sen enempää pesee. Täällä on huihain merkki tossa. Ja Oil Cooler lukee siinä model AVGT Euro 4.
part numero 26400-4A450. Samsung Limited. Selvä homma. Se on Samsungin tehnyt tää. On paljon muutakin paskaa varmaan kuin tän tehnyt. Ihan kuin vaan. Noin, kamerakin taas heräsi. Joo. Minä pulttaan sen nyt kasaan ja pistän sen tonne ja sitten me ruvetaan niputtaan sitä ja me saadaan sinne nesteet ja öljyt vaihdettua, kaikki himmelit paikalleen. Niin katsotaan sitä vesipullokäyttösysteemiä. Sitä on huudeltu nyt julmetusti kuumalla vetellä ja brake cleanerillä ja kaikella, että saisi sitä öljyä sieltä nyt mahdollisimman paljon pois. Mutta ajatus on nyt, että käytetään se lämpöiseksi. Ja tähän syylärin korkin paikalle vaikka 1,5 litran pullo ylösalaisin, missä on nestettä. Ja kun se lämpiää ja neste rupeaa kiertämään, niin öljyhän on keveintä tuolla järjestelmässä, niin sen pitäisi tulla pintaan ja pikkuhiljaa pulputa sinne. Siis pikkuhiljaa. Koitetaan sitä kikkaa, kyllä sen pitäisi toimia. Ja se on myös sellainen kikka, että jos teillä on ilmaa jäähdytysjärjestelmässä ja se ei tule pois, jokut autot on semmoisia, että se ei meinaa tulla helvetilläkään se ilma sieltä pois. Niin pistää tähän tarpeeksi korkean tötterön, että se on niin korkealla se nesteen pinta, niin se ilma tulee sieltä silloin pois. Jokut autot vaatii sen, että se tarvii ajaa johonkin ylämäkeen oikein jyrkkään, että sen saa tuolta tuleen pihalle sen ilman. Tai mihinkään asentoon nyt mitenkäänkin, mutta sinne korkeampaan kohtaan se ilma pyrkii. Toki siellä voi olla jotain koloja, mistä se ei tule kuin ajan saatossa. Mutta näin. Me ruvetaan nyt harsiin tää tästä nippuun ja katsotaan kohta lisää. No niin. Ilta on saapunut jälleen ja Kia on hetki jo käytetty. Se on kasassa. Ja nyt sitten päivä 2 niin näyttää miten tässä käy. Siellä ei ole tunneli paikallaan ja paisari on vielä pois sieltä. Viipperä on siellä. Siellä on öljyt, vete kaikki paikallaan. Ja mä pistän nyt käymään se ja mä näytän sen pullohomman kuinka se menee. Siis se on aika usein aika kätevä systeemi saada se neste menee sinne. Kun se ei tosta kaatamalla, niin siinä saa liruttaa 3 viikkoa. Katsotaan miten toi kamera tajuaa, kun mä menen tän kautta, niin se ehkä. Se ei löyä minua enää. Noin. Nyt se sieltä tuli. Noin. Mä otan tosta ton vesipullon. Ihan tämmönen. Ja joo, älkää tehkö niin kuin mä teen, vaan tehkää niin kuin mä sanon. Toi viipperä pyörii tossa nyt. Ja niin pistetään tää tänne. Toi paisarin letkun paikka umpee. Ja vähän voi vettä lentää lensi sinnekin. Niin täällä kuplia menee nyt. Eli tää ei ole vielä ihan täynnä järjestelmä. Nyt rupeaa olemaan. Niin tällainen tätä täällä pidetään ja odotellaan. Ja se, kun tää kunnolla lämpiää ja tää lykkää tänne, niin se öljy, se rupeaa pikkuhiljaa nouseen tänne, jos sitä siellä nyt vielä on. Tällainen tää menee. Tää homma. Se on nyt ihan piripinta täynnä. Pikkusen sinne meni vielä ja seuraavaksi se rupeaa, että kun se lämpiää, niin siellä rupeaa tulemaan ylitteen ja niin edelleen. Kohta lykkää pienen kuplan varmaan. Pistetään korkki kiinni ja noin. No noin, kuivattiin linssi. Oli linssi märkänä. Roisku sieltä vähän, mutta tollain se menee ja mä näytän sen sitten kun se on nyt vähän aikaa käynyt siinä, ajellaan sillä hetken aikaa. Se rupeaa sinne jäästä öljyä, se on ihan varma. Sehän pitäisi pestä jollain dieselillä ja ties millä. Nyt sieltä rupeaa jo vähän tiputtaa ylitte. Niin. Että sieltä kaikki saisi pois. Syylarikin oli oikeasti, se oli todella tukossa.
Mutta tällä mennään nyt. Mä näytän sen sitten tosiaan, sen pullojutun vähän päästä jossain videopätkässä, näytän sen sitten teille, kuinka sieltä niitä rupeaa niitä öljyklimppejä nouseen, kun se rupeaa kerääntyyn tänne. Kun se öljy lämpiää ja se kulkeutuu tonne pikkuhiljaa. Siksi ei ole paisari paikallaan, että me saadaan se pois sieltä sillain viksusti. Se paisari tulee tähän tuohon tunneliin kiinni, semmonen iso pönttö, se me kurvaa tonne alle. Sieltä joutuu viiperä kaikki repiin pois, että sen saa sieltä. Niin siksi se ei ole siellä nyt vielä. Eikä ole muovit paikallaan. Mutta tämmönen Kia-juttu tähän väliin. Seuraavaksi voi olla, että tässä tulee asuntoautojuttuja. Pistetään hyymeriä liikenteeseen, niin siinä on myös kaikkea pientä ja tässä on noita konehommia taas, kaiken näköisiä säätöjä tulossa ja viksuita. Katsotaan mitä kaikkea kuvaillaan. Ja vanhoja, mitkä on vielä kesken, niin jatketaan. Mutta tämmönen pläjäys tähän. Koittakehan pärjäillä ja peukkua ja tilakkaa kanavaa ja kaikkea. Ciao.